Jansson vuoriin. Oltua 40 vuotta Siperiassa pakkotöissä palasi hän kotiinsa jatkaakseen elämäänsä metsurina. Saavuttuaan kotiinsa hän huomasi sen vandaalien tuhoamaksi. Kostettuaan syyllisille hän jatkoi kostoaan tappamalla ja tappamalla ja tappamalla. Mutta lopulta hän sai tarpeekseen tappamisesta ja katosi mysteerisesti syvälle metsään. Mutta nyt terrori saa jatkoa, kun Janssonin poika Teuvo on mikä mökillä odottaa. Sieltä Siperiasta, niin pääsee taas sen mökille meidän savutalle ja mettästä. Helvetinkin. On se kyllä se isän mökki on niin vitu hienokämpä, että siellä voidaan ryypätä vittu vaikka kaks saatana viikkoa. On sulla tarpeeksi viinaa mukana? Siellä on ihan saatana. Joo, saadaan hirvimättä pystyy. Asiaa! Tää pitäis olla. Mitä vittua? Me rakennetaan sulle uusi. Sä et saatana sano mitään vittu. Tajuaks sä mun vittun palo? Tajuaks sä senkin lämmän raiskaama kusettaja? Vittu mun isä Jansson Vuorinen rakensi tän talo. Omilla vittun käsillänsä keskellä vittun suota. Eikä oo olemassa toista. Jansson Vuorisen talo, tää on mun vittun talo. Varassa. Siitä, vittu tommoset spurkuleemät, kaikki pitää vittu erottaa! Kuoraa! Kaklaa vaan, kuoraa!
Vitossa se mun joukki on. Perkele. Vittu, jos mä oon eksynyt, saatana. Hei! Tuolta varmaan. Vitu soita! Kaikaa! Vitu soita! Seis! Mitä vittua teet armeijan alueella? Mä teen mun mailla mitä mua huvittaa! Vitu yhdyssä! Vittu! Vittu! Vittu perisen saatana! Tää vitun kivillä, saatana! Ilo vittu saatana! Mä olen kyllästynä tappamiseen. Mä kidutan sua huora! Sua piästään ku ovutonta naista! Sokee huora, mä näytän sulle sun kuolinpaikkaan. Lumi on valkoista, taivas on sininen ja veri on punaista. Sä oot kohta punainen kuin sika jouluna. Sakeita on kiva hakata, kun ei tee mitään takaisin. Mä tykkään, kun maailma ei ole kiva, kun se on hakata. Nyt tarvitaan jotain kyrpää pidempää. Veri on kaunista. Ei enää häiritse kukaan. Pakko se on aloittaa. Tässä se lähtee. Mä rakennan tän talon paremmaksi kuin se on ikinä ollut. Näin. Ai saatana selkä.